teoreettisesti voisi sanoa, että on vapaa-aikaa, mutta periaatteessa kyllä se menee aika pitkälti, että se vapaa-aika on koulussa. Nimenomaan. Et, mun koulukautta on ainakin sellaisia, että mä oon täällä 9 ja lähden illan joskus pois. No. Tämä on mun elämä. Samoin. We don't have to play now too much because it's 4 hours playing in the evening. Toisaalta välillä kyllä tulee semmoinen, että pää meinaa hajota ja sit mä otan näin yhden päivän off kokonaan. Sit keksin kaikkea muuta kuin musiikkia ja kaikki muita ihmisiä kuin muusikkoja. Siis, muistan aina se mun yksi viulunsoittaja-opettaja sanoi mulle joskus, kun mä valitin, että mä en ihan harjoitella tarpeeksi, niin se oli vaan sellainen, nuku vähemmän. Niin, siis on valinta kysymys, mitä tekee. Nytkin me voitais olla treenaa sekä näin. Siis on kipeä täys. On, koko ajan. Mutta nykyään, nykyään on niin tunnottomat, että mä en oikeastaan tunne sitä kipua. Hei, saako laittaa tämän musiikin pois? Saa. Laita akun parilista. Juon peli, aina kun kuulet basson, niin juo. Nyt kun laitetaan nykiin, niin laita turkoista hiukset. Klassinen musiikki on kuitenkin tosi niin kuin vanhaa verrattuna. Se on ollut niin kauan olemassa verrattuna näihin pop-kamoihin, että miksi sitä ei arvosteta? Että miksi ihmiset ei näe sitä vaivaa, että ne tutustuisi siihen? Ja minkä takia jotenkin nuorilla on semmoinen asenne, että blaa. Konserteissa niin on, se yleisö on niin kuin 50 plus. Ei nähdä niin kuin tärkeäksi sitä, että sä tiedät niin kuin esimerkiksi klassisen musiikin aikakausista. Ja koska sitten kuitenkin pystyy luetella ihan kaikki niin kuin kärkipop-nimet, mitä nykyään on, ja rock-nimet. Totta kai media, se pommittaa hirveästi vaan pop-musiikkia ja kaikkea muuta kuin klassista. Olisi ihan sikasiistii, että joskus olisi joku konsertti ja sitten siellä olisi vaan paljon niin kuin mun ikäisiä tyyppejä. Ihan siis niinku semmosia, ketkä ei ehkä tiedä klasarista mitään ja tuli sinne sillä asenteella, että ei vitsi siistii, niin kuin mennään vaikka Rihannan konserttiin. Se, mihin sä sijoitat sun atakin, on itse asiassa juuri se kohta, missä mä itse kuulasin päässä, niin kuin mä johdan. Okay. Ja se on mulle niinku konserttimestarin niinku ehkä tärkein kriteeri. Konserttimestari on ikään kuin se orkesterin ykkösmuusikko, joka niin kuin ikään kuin raportoi suoraan kapellimestarille. Ja onko sinusta ollut sellaisia kokemuksia, että ei yhtään niin kuin synkkaa konserttimestarin kanssa ja ei toimi? Miksi ihmiset on ihmisiä, että, niin, että se, että soittaa hyvin, se on vain yksi aspekti sitä. Miten pystytään niin kuin kommunikoimaan sektion kanssa, onko niin kuin elekieli sellainen, että se toimii ja persoonallisuus? Nimenomaan toisen soittotyyli on sellainen, että liidaaminen on luonnollista. Toisille ei. Voihan sitä tietty oppiakin, mutta kyllä, sen voi oppia, mutta toisaalta jos sun persoonallisuudessa ei ole sitä ollenkaan, niin tuskin sä edes haluatkaan sen. Että kyllä siellä täytyy olla joku semmoinen geeni, joka sanoo, että olisi kiva liidatella. Mulla sit varmaan sulla on se geeni jossain ihan selvästi. Mitähän sitä tarvisi? I'm in kind of an interesting situation. I'm American, but I study in Finland, and it's interesting to put the two together. Aside from the music, I expect to see my friends and go home to see my family after the tour is done, which is really exciting. Ihana lähtöreissu, hyvä porukka ja ennen oli hyvä konsertti ja sit kun on tämmönen ihana matkakamppi. On se kyllä rankkaa, siis matkustaminen vei ihan hirveästi energiaa jotenkin. Mut kyllä se on ihan vörttiä. Se on ihan se arvostus.